Täällä jälleen joka viikkoinen Heijastin ohjelma. Tämän viikkoissa ohjelmassa me on mukana vieraita aina sieltä Suomesta. Täällä on Veli ja Sisko, Hedman, Tuula ja Henry. He ovat tulleet Amerikan puolelta matkalla takaisin Suomeen. Heillä on ollut tilaisuus pysähtyä täällä meidän kaupungissamme Sault Ste. Marissa ja laulaa ennen kaikkea teille suomalaiset ystävät siellä kuvaruutujen ääressä eräitä hyvin kauniita suomalaisia hengellisiä lauluja. Nyt tähän alkuun he laulavat meille pari laulua. Olkaa hyvä. Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Seuraava laulu, jonka laulamme, niin se on ensin romanikielellä ja sen jälkeen suomeksi. Ja tästä laulusta on tavallaan tullut aivan kuin sellainen protestilaulu sellaista käsitystä vastaan, että kristityn elämä on sellaista synkkää ja murheellista. Nimittäin ystävä rakas, se ei ole sitä, vaan se on riemuin käymme kohti taivasta riemuin, riemuiten vaan. Kolkatalla maksoi mun synti.
Tuulan ja Henryn olemus osoittaa todella niin, että se on riemullista olla uskova ja riemullista vaeltaa taivasta kohti. Teidän tumma olemuksenne osoittiin varmaan teille, että he eivät olekaan sillä tavalla suomalaisia, kun ajatellaan, että semmoisia valkoisia suomalaisia kuin vaan he ovat vähän tummempia, ehkä joku ajattelee, että he on etelästä tuolta joku italialainen tai jotain siihen tyyliin, että laulavat suomeksi. Että he ovat suomalaisia romaaneja, jotka ovat tulleet uskoon Suomessa. Miten kauan aikaa sitten? No siitä on noin 10 vuotta aikaa, kun sain 16-vuotiaana nuorukaisena antaa elämäni Jeesukselle ja samoin myös tapahtui isäni, äitini ja kolmen sisareni kohdalla. Kuinka tuolla sinä? Silloin kun sinun siskos ja veljes tuli, sä tulit ennen kuin Henry, eikö? Joo, noin pari viikkoa aikaisemmin. Mun isäni tuli ensiksi uskoon ja sitten äiti ja kaksi sisältäni ja minä. Te olette tuollaisia reippaita ja hyvin, niin kuin yleensä puhutaan romaaneista, niin he ovat semmoista menevää kansaa ja niitä on ympäri maapalloa, mä luulisin. Ja niin te olette kanssa olleet aika paljon menossa, mutta teillä on vähän toiset aikeet ja menomielet kuin yleensä romaaneilla, jotka eivät ole uskossa. Te olette nyt Kanadassa, te asutte Suomessa. Mikä teidän tarkoitus on ollut täällä Pohjois-Amerikassa ja tämän matkan? No ensinnäkin haluaisin hiukan sivistää suomalaisia siinä mielessä, että yleensä se romaanin kiertäminen ei se ole veressä. Ei se sen tähden kierretä romaania, että hän on vain romaania ja sen tautta hän haluaa kiertää, vaan uskon, että monetkin asiat ovat vaikuttaneet siihen, että Suomenkin romaanit ovat kiertäneet. Kun ei ole ollut asuntoa, ei ole pystytty sillä tavalla paikalla pysymään ja niin edespäin, niin se on sitten vaikuttanut siihen, että romaanit ovat lähteneet kiertämään. No Tuulassa ja minussa taitaa kyllä jonkun verran jotain semmoista kiertämisen himoa olla, koska noin 9 kuukautta taaksepäin Tuula ja minä lähdimme Dallasiin, sinne Texasin osavaltion erääseen raamattukouluun. Ja sieltä raamattukoulusta sitten tulimme Vancouveriin ja olemme nyt matkustaneet sieltä lännestä päin tänne itään. Ja meidän tarkoituksemme on kertoa siitä uudesta elämästä, jonka Jeesus Kristus on meille antanut, ja laulun ja todistuksiin kertoa siitä. Millä tavalla teidän elämä muuttui, kun te tulitte uskoon? Te laulatte siitä ja puhutte siitä. Minkälaista teidän elämä oli ennen kuin tulitte uskoon? Mitä se on? Tuula, mitä sä koit? No mä olin 12-vuotias tyttö, kun mä annan elämäni Jumalalle. Ja oikeastaan mä olin sellainen, niin kuin 12-vuotiaat tytöt yleensä ovat tavallaan, ei nyt mahdottoman tuhmia. Mutta mä niin kuin kaipasin jotenkin, mä halusin kokeilla, mitä Jumala voi antaa. Saarijärvellä oli romanijuhlat ja siellä oli paljon mun entisiä ystäviäni, nuoria tyttöjä ja poikia, jotka mä olin tuntenut aikaisemmin. Ja he olivat antaneet elämänsä Jumalalle ja he kertoivat, minkälaista se elämä oli. Ja mä ajattelin, että olisi se kiva kokeilla, onko se tosiaan totta, mitä noi kertoo. Ja niin mä silloin kokeilin ja on se tosiaan, että 10 vuotta ollaan tässä oltu, että jos ei tässä elämässä olisi jotain olemisen arvoista, elämisen arvoista, niin ei varmaan olisi 10 vuotta Jeesusta seurattu. Elämä on kannattanut. Onko sinua vaikka kannattanut? Kyllä mä oon samaa mieltä. Munkin kohdallaan 10 vuotta siitä, niin kuin sanoin, kun sain antaa elämäni Jeesukselle. Ja täytyy sanoa, että nämä ovat olleet elämäni kaikkein rikassisältöisimpiä vuosia. Sä oot kitaran soitossa hyvin tuommoinen ammattilaisen tyylinen. Kiitoksia. Tuntuu, että kitaran kielet niin kun soi, vaikkei niin paljon koskekaan vielä, että niin. Tämmönen, no jos otan kitaran käteen ja rupeaa soittamaan, niin siinä todennäköinen tulos on kaos. Mutta tässä tulee hienoa soittaa. Kuinka kauan sä oot soittanut kitaraa? Siinä on ehkä noin 11 vuotta, kun mä aloitin kitaran soita. Mä en siihen asti osannut mitään soittaa, mitään instrumenttia, mutta mä aloitin kitarasta ja sitten jonkun verran oppinut muitakin instrumentteja soittaa. Soittaa hanuria? Hanuria ja pienoja. Pienoa. Ja milloin sä laulu aloit? Silloin kun mä olin semmoinen Oskarin kokonen, kun mä menin jonkun sedän luo ja sanoin, että annatko setä markan, niin mä laulan sulle. Kai se siitä alkoi se laulaminen. Mitä sä laulat tähän väliin vielä pari laulua meille nyt? Kuunnellaan. Nyt ei anneta markkaa kyllä, mutta... Pois taivaasta
Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa, mä tiedän sen. Hän mua johtaa tarkoituksen toi elämän. Hoi pian saan perillä olla ja nähdä saan vapahtajan. On valtavaa, kun hänet kohtaan ja sanon kiinni. Kiitos kaikesta, niin tehnyt on. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa. Tarkoituksen toi elämän, hän rakastaa. Hindevel paro, lesko nauhin paro. Kaikki pahin, menge saarengeit. Ie konga jo dias, pahparo pani. Tajo trengela menge, latarrensi. On Jumala suur, on nimensä suur. Ja rakkautensa ei muuttua voi. Hän voimallan kerran jakoi meren punaisen. Sanoi en sujeta koskaan, minun luota vain. Tuo on kyllä oikein mielenkiintoista kuultavaa toi, kun romaanit oikein laittaa koko elämänsä lauluun ja sen sisältöön. Nyt sulla on tällainen viehättävä puku päällä. Voitko kertoa muuten, mikä yleensä romaneiden asustamisessa on semmoinen tärkeä puoli? Ja heillä on valtavan hieno toi vaatteet, niin mistä, minkä tähden ne on? Mikä on niin ajatuksen takana? Mikä mä olisin tuohon sanoa? No joka tapauksessa yleensä romaninaisen hame on 9-8 metriä leveä. Siinä on samettia noin 8 metriä. Eli tämä ei ole tosi romaanin asu. Mutta nykyään on sitten tällaisia puseroita käyttävät. Ja ehkä Suomessa sen tähden valittiin tällainen asu, koska talvisin on mahdottoman kuuma. Ja tämä on todella lämmin puku. Tämä on kylmä. Meillä on... Tarkoitan kuuma. Kylmä. Liian Liian kauan ollut etelä. Joo. Mä oikein muuta keksisit. Onko niinku mitään erikoista tarkoitusta, että ne vaatteet on hyvin värikkäitä? Se on aika henkilökohtainen asia, miten niinku itse haluaa eri värejä. Yleensä hame on kyllä musta ja sitten joku essu on eri värinen ja puserot vaaleita. Mites käytettekö te yleensä tällaisia vaatteita nykyäänkin vai? Kyllä Suomessa käytetään romaanivaatteita. Miten ympäri maailmaa, te olitte Ranskassa romanikonferenssissa joku vuosi takaperin, niin oliko siellä yleensä romaneilla niin tällaiset vaatteet vai? No he käyttävät enemmän semmoisia rimpsuhameita, mitkä nyt on tullut muoti joka puolella maailmaa. Sellaisia rimpsuhameita, että ne ei ole mitenkään raskaita, kauniita, kirkkaita värejä. Olisiko teillä mitään mielenkiintoista sanottavaa suomalaiselle tällä Suicide & Reset, mikä on teidän sydäntä lähellä? Joka niin kuin erikoisesti olisi niin meitä varten täällä. No tullaan jos sä ensiksi. Sulla on varmaan kuitenkin siellä sana kielellä. No, ehkä tärkein asia, mikä mieleeni tulee, niin haluaisin sanoa, että on todella suuri aare saada omistaa Jumala.
Ja tosiaan kyllä Jumalan kannattaa tutustua Jeesukseen. Hän antaa elämisen arvoisen elämän. Mä oon saanut omassa elämässäni kokea sen. Ja Henry, sinä? Mitäs mä nyt sanoisin tässä? Tulee mieleen ruotsalainen lause, että porta praamen hemma best. Et poissa hyvä, mutta kotona on paras. Minä olen hyvin viihtynyt täällä Kanadassa ollessani ja kierrellessäni erikoisesti suomalaisten kodeissa. Mutta kuitenkin tuntuu siltä, että kyllä se Suomi vetää niin tavattoman paljon. Ja minä uskon, että se kotimaa, se on kaikkein paras maa taivaan jälkeen. Mutta kuitenkin nyt, jos haluaisin jättää jonkun sanan teille, rakkaat katselijat, niin sanoisin, että kaikkein tärkein asia ihmisen elämässä on tulla tuntemaan Jumalaa. Olen itse sen henkilökohtaisesti saanut kokea ja minä tiedän myös, että mistä puhun. Kun saat antaa elämäsi Jeesukselle, niin silloin sinun elämäsi tulee onni ja siihen tulee tasapaino ja siihen tulee tarkoitus. Henkka, voisitko vielä mainita, millä tavalla sä tulit uskoon, kun juttelimme aikaisemmin, niin sanoit, että sun isällä oli suuri merkitys sun uskoontuloon. Voitko kertoa meille siitä? Aivan. Se oli tapaus noin 10 vuotta taaksepäin. Isäni antoi elämänsä Jeesukselle ja sen jälkeen äitini ja 3 sisarta. Ja olin 16-vuotias nuorukainen. Minä ajattelin henkilökohtaisesti, että eihän sitä nyt niin nuorena voi elämää vielä Jeesukselle antaa. Mutta kun isäni oli antanut elämänsä Jeesukselle, niin juuri se, että hänen elämänsä oli muuttunut ja hän sanoi sanat, joita hän ei koskaan aikaisemmin ollut minulle sanonut. Hän sanoi, Henry, anna minulle anteeksi, minä olen ollut sinulle niin huono isä. Minusta hän oli ollut maailman parhain isä, mutta kuitenkin tuona hetkenä tuo lause, anna minulle anteeksi, vaikutti niin, että sain kokea myös Jumalan rakkauden. Ja uskon, että se oli omalta osaltaan vaikuttamassa, että halusin antaa elämäni Jeesukselle. Se, että isä antaa pojalle anteeksi, niin siinä on jotain semmoista, että tuntuu vähän, että se lämmittäisi varmaan minunkin sydäntä ja sinunkin sydäntä siellä. Kun ajatellaan joku, jota meidän tulee kunnioittaa ja niin kuin sanotaan isäkin, niin kun isä sanoo jotain, niin sitä on tehtävä ja sillä tavalla mentävä. Mutta kun isä myöntää, että mä olen väärässä ja mä haluan pitää anteeksi, niin kyllä se lämmittää jo pojankin sydäntä ja saa aikaan, että poikakin oikein sanotaan elämänsä Herralle. Eikö se ole jotain semmoista pysyvää? Kyllä. Mutta mitä teillä on tulevaisuuden suunnitelmissa nyt, kun te olette matkustanut, lähtenyt Vancouverista ja tullut tänne suuhun, pysähtynyt vähän siellä ja täällä, laulanut ja kertonut, mitä Jeesus on teille tehnyt, niin nyt te menette täältä edelleen Sudburyin ja Torontoon ja sitten otatte suomalaiset siivet mahdollisesti ja menette sinne kauniiseen Suomeen. Mitä sitten? No mä luulen, että mä jatkan opiskelua, kun mä menen Suomeen. Ja sitten ohella myöskin haluan niin kuin kertoa Jeesuksesta ja tavallaan niin kuin viikonloppuisin voin kulkea jossain ja lauleskella ja sillä viisti. Henkka, menee naimisiin tietysti. Ei nyt ihan vielä. Mutta todennäköisesti lähden kiertämään sellaisen yhtyön kuin Romanos-yhtyön kanssa. En ole varma siitä vielä, mutta saa nähdä, mitä sitten tulevaisuus tuo mukana. Tähän ohjelman loppuun vielä laulatte meille mahdollisesti pari laulua. Oli todella ilo, että tulitte tänne ja tarvitsen oikein kädestä pitää kiittää teitä. Kiitos. Ja hyvää Suomi-matkaa teille. Kiitos. Mietin niin tarkoitusta elämääni, etsin niin lujaa pohjalle sen. Nyrkeihin kätkin tuskan kyyneleeni, niin väsynyt mä olin Jeesukselle, kun kerroin vihdoin kaiken, mä löysin rauhan, jota kaipasin. Rauhan, jota ei vain
voi antaa, vain sinun luonas. Jeesus rauhan sain. Tiedätkö, Jeesus kuoli puolestasi, antaakseen sulle uuden elämän. Niin kauniiksi hän maailmasi muuttaa, et enää kulje sä tyhjyys syömessäs. Jeesukselle kun kerrot vihdoin kaiken, sä löydät rauhan, jota kaipaat niin. Rauhan, jota ei maailma voi antaa, vain hänen luonaan sä onnen saada voi. Seuraava laulu, jonka laulamme, on Tuulan säveltämä ja myöskin sanoittama laulu. Ja se alkaa sanoilla, tarkoitusta vailla moni vaeltaa. Saattaa olla hyvä katselija, että sinun elämässäsi ei ole tarkoitusta eikä ole päämäärää. Mutta ystävä, haluan sanoa sinulle, että tarkoitus löytyy ja se tarkoitus löytyy Jumalan yhteydestä. Tarkoitusta vailla moni vaeltaa, tietä joka johtaa kuolemaan. Polku alas kulkee, tie vain pimenee, rauhatonna sydän harhailee. Todellakin helppo hymyillä. On helppo nauraa. Miksi?
Ystävä, kun Jeesus todella elää sinun sydämessä, minun sydämessä, silloin me kaikki voimme todella olla onnellisia, ja ainoastaan silloin. Nämä Tuulan ja Henryn laulut ovat puhuneet hyvin voimakasta kieltä meille molemmille, sinulle ja minulle, että Jumala rakastaa. Ystävä, jos sinä haluat enemmän tietää heistä, meillä on sellainen kuin ajankohtainen hyvä sanoma, jossa on heistä molemmista kirjoituksia, kuvia. Jos kirjoitat meille tai soitat meille, niin me lähetämme sinulle nämä kirjoitukset, nämä lehdet, niin voit lukea heistä enemmän ja saat heidät jopa kotiisi näin kuvan muodossa. Osoitteemme on 59 Albert Street, East Sault Ste. Marie, tai sitten puhelinnumero 942-0066. Ota meihin yhteyttä, niin me laitamme sinulle nämä lehdet. Ja myös ensi perjantaina ja tiistaina heijastin tulee jälleen kotiisi kanava kolmoselta, tältä samalta asemalta. Joten siihen asti kuulemiin ja näkemiin.